Näin on sitten kilpailu ihan hetken kuluttua alkamassa. Siinä Villo Kormos Unkarista laittaa vielä noita rannesuojia. Se on kova täräys, joka tulee, kun 10 metristä tullaan. Ei ihme, että kun sitä päivät pääksetysteen harjoittelee ja hyppii, niin että ranteet ovat kovilla ja silloin niitä varmaan mielellään vähän suojaa. Villo Kormos avaa pelin. Hän hyppää ulospäin 2,5 volttia. Kerien 2,8 on siinä vaikeusastetta. Ei hassumpi alku. Oikein hyvä hyppy. Tämähän oli hyvä hyppy myös Villo Kormosilta. Itse asiassa hän otti tästä hypystä parhaat pisteensä alkukilpailussa, mitä näistä 5 mistään sai, vaikka tässä ei 2 kerrointa olekaan. Silloin alkukilpailussa 57 ja nyt peräti 64 ja 4 ja hyvästä syystä tulee tällaiset pisteet. Näin Villo Kormos sieltä roiskautti ihan sananmukaisesti toisen hyppynsä taaksepäin 2,5 volttia taittaen. 2,9 oli kerrointa. Se oli vaatimaton hyppy valitettavasti. Villo Kormoshan aloitti hyvin, kun hän nappasi 64 pistettä tuossa ensimmäisestä hypystä, mutta nyt mennään kyllä sitten siitä pistemäärästä. 50-75, sekin on parempi kuin alkukilpailussa. Hyppäsi 7 pistettä enemmän kuin alkukilpailussa, mutta silti Sarah Barrow johtaa ylivoimaisesti 153,6, Noemi Batki 142,4 ja Laura Marino 139,6. Prokopchuk vasta 5. 123 pistettä ja Timo Sinina peräti 10 105 pistettä. Ja nyt alkaa 3. kierros. Villo Kormos. Aivan mukava. Vähän hitaat voltit, mutta silti ehtii tehdä suurin piirtein hyppyyn 2,5 volttia taittaenhan tämä oli 2,8 kertoiminen hyppy. ...54,6 eli samat pisteet kuin hän sai tästä hypystä myös alkukilpailussa. Vähän raskaan näköinenhän se veteen tulo oli, mutta parempi kuitenkin kuin edellisellä kisoista 10 metrin kerroksista. 3 5 kierroksesta hypätty ja Villo Kormos on valmiina jo hyppäämään 4. Hän on 9. tässä vaiheessa kilpailua, eli parantanut alkukilpailun 11. Kierrehyppy taaksepäin 1,5 volttia 2,5 kierteellä 2,8 kerroin. No niin, nyt tulee hyvä hyppy. Hän sai vain 49 pistettä alkukilpailusta, tästä nyt tulee paljon enemmän, tästä jopa 60 pistettä, vaikka kerroin on 2,8. Tämä on nimittäin ajai siellä vähän nilkat ojennuksesta lähtevät irti, mutta muuten kyllä täytyy sanoa, että on hyvä hyppy. ...58,8 jää vähän auki siitä 60 pisteistä, mutta joka tapauksessa tämä on toinen niistä onnistuneista 4 hypystä tässä kisassa Villo Kormosille. 2 oikeasijasta se voi olla liikaa, mutta Barrow, Batki, Marino, Prokopchuk, siinä voi olla missä järjestyksessä tahansa melkeinpä tuo nelikko. Mutta toki Sarah Barrow on ollut vahva koko ajan. Toivotaan, että hän pärjää myös viimeisellä hypyllä, niin kuin tietysti kuka tahansa, ja kaikki saavat pärjätä. Villo Kormos päättää sarjansa eteenpäin 3,5 volttia taittaen. Ja nyt tulee sitten ikävä kyllä iso virhe. Samalla tavalla tuli virhe myös alkukilpailussa pistettä. Ei tämä ihan niin huono nyt ole, mutta ei tästä nyt tietysti mitään isoa pistepottia tule. Vete heikko.
49,5 pistettä. 278 pistettä on kuitenkin yli 30 pistettä enemmän kuin mitä hän